Mä kävin ala-asteen semmoisella alle 100 oppilaan koululla. Ja mä olin viimeinen luokka-aste, joka suoritti ompelukoneen ajokortin polkuompelukoneella. Me oltiin myös viimeisiä, joille ei koskaan koulussa opetettu ATK:ta. Et kotonakin teknisin tämmönen moderne härpäke oli ehkä mikroaaltouuni, johon suhtauduttiin uutuutena aika epäilevästi. Nykyisin mä kehitän digitaalisia palveluja, verkkosivuja ja teen verkkosisältöjä ja somesisältöjä. Joten mä haluan sanoa sulle nyt, että se mitä sä teet tänään tai oot tänään, ei määrittele sitä, mitä sä voit olla tulevaisuudessa.